No niin, tämmöisen paketin sain tänään. Tilasin viime viikolla heti ensimmäisenä päivänä, olisiko ollut torstai, kun tämä kyseinen kamera ilmestyi. Kyseessä on siis Insta360 Ace Pro, tämmöinen action-kamera, videokamera. Huvittava tänään, kun mä mietin, että unboxing-video, ja mä halusin tehdä tämän nimenomaan suomen kielellä, niin mitä on unboxing suomeksi? No se on tietysti laatikosta poisotto. Näin, tässä otan tämmöiset muovit tässä paketissa. No, olen tietysti tässä siinä aikana, kun odotin tätä pakettia, niin olen kyllä tutustunut tämän kameran spekseihin melko tarkasti. Ja mulla on ollut käytössä Insta360-kameroita jo jonkun aikaa. Sieltä paljastuu kamera. No, sieltä löytyy tätä legendaarista donotiittia, eli silikonirakeita. Sitten sieltä löytyy nämä Quick Start Guide. Waterproofing what to know, eli tämä on ilmeisesti aika tärkeä lappu takuun kannalta. Tällä luvataan muistaakseni se 10 metriä veden pitävyyttä, veden kestävyyttä. Eli sitten jos haluaa mennä syvemmälle, niin kannattaa ostaa se erillinen vedenpitävä. Täällä oli vielä jotain tarroja ja takuehdot tarkemmin. Ja pussissa sitten erilaisia tavaroita. Tässä on tämä on uusi lainattu, oliko se nyt DJI:lla, kun tämä on käytössä jo tämmöinen magneettityyppinen kiinnitys. Eli se kiinnittyy taas tuo kamera. Suojattu myös tuo itse kiinnityspaikka. Täällä on tämmöiset kolot. Ja ilmeisesti ei ole väliä kummin päin se tulee, niin se magneetin avulla loksahtaa sinne. Noin, sen pitää napsahtaa molemmilta puolilta, että se pysyy siinä kiinni. On muuten aika tiukka. Eli vaikka se napsahtaa tuosta kun painaa, niin se napsahtaa jonkun verran, mutta siinä on väliä. Eli tämä väli on suurempi kuin tämä väli, eli tämä puoli ei ole kiinni, niin painetaan, niin se pysyy kiinni. Tähän on olemassa myös semmoinen toisenlainen kiinnitys, Quick Lock. Eli siinä on vielä erikseen lukitus sitten tässä jalassa. Ja sen mä aion tilata. Ei sen takia, että mä en luottaisi tähän, vaan sen takia, että se on vaan tuossa moottoripyörällä ajellessa, niin se on kivempi, että se oikeasti sitten varmasti pysyy kiinni siinä. Katsotaan sitten tätä kameraa tarkemmin. Suojakalvot on takaskriinissä, etuskriinissä ja tietysti kameran linssissä. Nyt mulla täällä ei ole muistikorttia. Ja tämän mä luin jo, että tää oli monet kehunut, että USB-liitäntä ja muistikorttipaikka on eri puolilla kuin akku. Ja sitten tuossa akussa on näköjään tämmönen kangas, mikä lie läpsykkä, mistä sitä saa ottaa sitä akkua kiinni ja nostettua sen pois. Ja tämä akku oli jopa pikkasen tehokkaampi kuin DJI:ssä ja GoProssa, mutta ei välttämättä tarkoita sitä, että tulisi akun kestoa minuutteina lisää, koska tämä tekee vähän parempaa jälkeä videosta ja valokuvista, niin ilmeisesti myös kuluttaa akkua vähän enemmän. 110 vai 120 minuuttia, kun siinä luvattiin kuvausaikaa. Meillä on tällä hetkellä valokuvamoodi
tai single-valokuva, ja siinä on toi HDR ja 12 megaa. Ja sitten siis oikealle vasemmalle liivuttamalla Starlapse, Slow Motion. Aika herkästi liikkuu tämä valikko tässä. Time Shift, Free Frame, Pure Video. En mä halua zoomata. Video. Siinä on näköjään oletuksena toi 4K 60 ja sitä varmaan mä tuun eniten käyttämään. Paitsi sitten huonossa valossa voisi käyttää sitä HDR videomoodia. Tuolta pääsen valitsemaan tuon videomoodin. Standard, toi stabilisaatio. Tässähän on myös se horisontin, eli sama kuin 360 kameroissa. Se muistaakseni sallii semmoisen 45 astetta suurin piirtein kallistumaan ja silti pitää horisontin suorassa. Eli tällä kun kuvaa, niin ei välttämättä tunnista kuvaa siitä 360 kamerasta. 8K löytyy maksimiresoluutio, mutta se on vain 24 freimiä sekunnissa. Tosin normaali videon kattomisen se riittää. Mulla on itse asiassa, mä tein tämmöisen hienon paperin, vertasin vähän näitä tämän hetken huippukameroita. Vasemmalla Insta360, jossa on melkein tuumainen kenno, eli 1/1/3 tuuma, sama kuin DJI Action Osmo Action 4. Ja GoPro Hero 12 on selvästi pienempi kenno. Single-valokuvien megapikselimäärä maksimi on tässä Instassa 48 megaa, DJI:s 10 megaa ja GoPro Heroes 27 megaa. Sitten tuossa oli tuo video max-resoluutio, tässä on 8K 24 kuvaa tai 4K 120 kuvaa. DJI Actionista löytyy myös 4K 120 kuvaa. Sama GoPro Hero 12 löytyy 4K 120 kuvaa. GoPro Herosta löytyy myös tuo 5.3K 30 freimiä. Max-bittivirta on tässä Instassa kaikista suurin, 170 megaa sekunnissa. Mutta tämä on myöskin näistä kolmesta kamerasta on selkeästi isoin, eli 180 grammanen, kun DJI Action on 145 ja GoPro on 154 grammanen. Mutta joo, ainakin mitä meinasin tähän vielä tilata, niin ehdottomasti se mikrofoniadapteri, että mä saan sitten mikrofoni liitettyä tähän. Ja sitten tosiaan se Quick Lock tassu. Ja siihen sitä mikrofoniadapteria varten myös lisä teline tulee tähän sivuun, mihin se mikrofoni esimerkiksi tämän Rode Wireless Go 2, mikä mulla on, niin saa kiinni. Tämmönen kamera. Ja ehdottomasti mielenkiintoisen juttu, mikä tässä kamerassa niin on se AI, eli tekoäly käyttömahdollisuus. Eli tässä on semmoinen prosessori, joka niin kuin luo sen tavallaan sen alustan sille, että voidaan käyttää sitä AI:tä. Ja sitten siellä ilmeisesti siinä editointi, eli tuossa Insta360-applikaatiossa, niin sieltä löytyy sitten se AI-vaihtoehto, jos halutaan sitä käyttää. Ja sieltä löytyy sitten valmiita filtreitä sille AI:lle, tai sitten sieltä löytyy myös sitten semmoinen vaihtoehto, että sä voit ChatGPT:ssä pyytää sitä luomaan sulle oman niin kuin filterin, minkälaisen sä haluat. Eli sä kerrot sille, että haluan niin kuin aikaa, että moottoripyörä on tiheässä viidakossa. Ja siellä on vaikka tiikereitä ja käärmeitä tai jotain viidakon eläimiä, ja sitten se luo sulle semmoisen filterin ja muuttaa sen sun videon semmoiseksi, että sun moottoripyörä liikkuu siellä viidakossa. Sitä varmaan tulee käyttöä jonkun verran, se on aika hauska ominaisuus.
Tämmönen on siis Insta360 Ace Pro, missä Leican linssit. Tälle linssille Insta360 lupas vuoden sisällä yhden ilmaisen vaihdon, jos tämä menee rikki tai naarmuuntuu. Mutta olisi kyllä hyvä, jos siihen saisi jotain suojia. Ainakin niitä filtreitä siihen on saatavana, että se nyt suojaa jo jonkun verran. Ja tässähän oli siis myös tämän screenin tämmöinen mahdollisuus nostaa ylös, mutta sitten toi ei varmaan tule hirveästi käytettyä, kun ei sitä tarvitse tuossa moottoripyöräilyssä. Jep, tämmönen onpi tämä kamera. Hyvin mielenkiintoinen kamera ja toivottavasti tulee olemaan hyvä. Kiitoksia mielenkiinnosta kaikille.